Eli nyt me ollaan Savijärven kartanolla. Täällä on monta kymmentä vuotta toiminut pararatsastusryhmiä. Ja jotta tämä olisi turvallista näille ratsastajille, niin meillä on pararatsastuksen avustajakurssi täällä meneillään just tällä hetkellä. Eli avustajat käy tätä kurssia sen takia, että se on niin kuin koko Suomen ja liiton kattavaa toimintaa ja että se on turvallista kaikille ratsastajille ja osataan niin kuin kohdata erilaisia vammaryhmiä. Mulla on Fille-niminen hevonen ja se on tosi mukava ja rauhallinen ja ystävällinen. Pienestä pitäen olen ratsastanut. Siis mä ensin kokeilin ratsastaa ihan joku farkut jalassa ja sitten totesin, että tää on ihan mukavaa. No siis mulle ratsastaminen on siinä mielessä tärkeää, koska mulle pysyy ryhti suorana ja tasapaino hyvänä.